we will get out here in the park place and walking 2-3 minutes. Se oli just kyllä, se oli pikkuinen, se oli 60 eriä. Tuli 40, niin se ei ollenkaan ollut muuta. Tällä on paljon parempi. Sitten nauttii oikein, kun ajat siinä, että kylläpä annot hyvä kyydy. Siis tuolla nyt näkee, että korkeimmalla on päässyt. Kato se Vesa-Pekka. Ne rikkaiden talot on korkeimmalla. Mä olen kuvannut tuolta. Siitä ei kovin montaa kertaa vittu tänne alas lähteä päivän aikana. Meillä on piikot täällä. Ja sitten nämä kivoja. Kivoja kujia tällä. For information, I would like
puhuttu, että liikunnan ja silkkiä. Lämmin peripuusissa. When it was too hot under the tree in shadow. And the English writer Lawrence Durrell, he has written his book The Bitter Lemon Under This Tree. Lawrence Durrell. Kirjoitti sellaisen kirjan kuin Katkerat sipruunat, niitä on kuukauden. Niin se on se Durrellin perhe, mikä vähän aikaa tuli. Joo. And you go this way into the village, there is a house, Lawrence Durrell house, but it is today closed. In the future, the government is going to make a museum. Itse on niin kuin Paparazzi made picture. Morning, ladies and gentlemen. If you like, you can buy this picture for 3 euros. Sen ostaa sulle sitä vasten ja sitten se keksi, se alkoi sitä verhoon yhtään sinne ulos. Se oli kyllä hauskan näköinen, se sai verho alareunaan, mutta kuinka hirveästi kiskottaa. Yrittää nyt, se musta samanen, mikä oli siellä ruokalassa. Joo, niin. Tiedänähän tai yksi alkaa kuvata. Ei varmasti ole sieltä ponnistusvoimassa. Mä kävin heti siellä kysymys, että sä oot esipiota, sä oot ennen ymmärtänyt tämmöistä kieltä, niin mä näytin, että mun verta tulee. Katme. Miten se nyt onkin? Before we go into the church, I would like to show you the trees here. This is the orange tree. Eatable, very tasty. But this is not bitter orange. We call it pomeranz. If you eat tangerine or lemon or orange or grapefruit, doesn't matter. If you take the seeds and plant it, you never get tangerine from the tangerine seeds. You never get lemon from the lemon seeds. All that fruit, the seeds, they give pomeranz. Jos tuossa on, niinku, toi on appelsiinipuu, ne on makeita appelsiinia, hyvin niinku, makeita ja hyvän makuisia. Tää on pomeranssipuu, vaikka näyttää samanlaiselta. Ja jos istuttaa sitruunan tai appelsiinin siemenen, niin ei koskaan saa sitruunasta sitruunaa eikä appelsiinista appelsiinia, vaan tulee noita. And this pomeranz, when it's a small plant, you take a small branch from the orange, for example, and you fix it. Okay. Ja sitten kun se toi pomeranssi kasvaa, niin sitten otetaan oksa tollasesta ja se ympätää siihen, niin sitten saa sitruunan tai appelsiinin, mutta ei. It is possible in one tree. Some fruits they can be lemon, some fruits they can be. Kato siellä on näköjään. Mä en huomaa katsoa, kun tuli. The holy city Jerusalem was taken by the Muslims. And the Christians, they moved first to Cyprus. And they have built here a lot of churches and monasteries.
And this monastery was built the 11th century after Christ by the Augustinian monks. It was a small church, and the Musinians, this French family, they have rebuilt in Gothic style again. This fresco is from the 15th century AD after Christ, 500 years old. We see the Mother Mary with the baby Jesus. Maria ja Jeesus. And then we see two angels, the angel Michael, the angel Raphael. Michael, Raphael, the one that you can only see the top of the wing. You can see the wings of the angels, the wings. And whole building was dressed by this plaster and by crests. Koko rakennus oli täynnä näitä freskoja, ehkä vähemmän kuin niitä tuossa näkyy vielä jälkeen. But in the last 500 years, most of them they fall down. Mutta ne on nyt tippunut alas viimeisen 500 vuoden aikana. Ei ne kai kauaa pysy. Salama kielletty. They have given the church to the Orthodoxes. Okay, Lusinians, 300 years Catholic, and Ottomans came, and they have supported Orthodox. And the church has been converted to Orthodox. It's a separated area from ladies. In the Greek Orthodox Church, the lady and the man, they are praying separated, like in the mosque. Kreikkalaisortodoksessa kirkossa on samalla lailla kuin moskeijassa, että naiset ja miehet rukoilevat erikseen, niin naiset rukoilevat parvella. In the St. Barnabas Church, the first day, there was the icon museum. In the place where I was talking, there was a holy person with a bull. He was the Saint Luke. Siellä Barnabaan kirkossa Luotarissa, missä me käytiin silloin ekana päivänä, missä oli se ikonimuseo, niin siellä oli Luukaksen ikoni, missä oli se härkä. And the eagle is symbolizing Saint John. Ja toi Pyhä Johannesta taas symboloi tää kotka, joka on tässä. And the lion with the wings is symbolizing Saint Mark. Ja Markusta symboloi leijona, jolla on siivet. And for Saint Matthew, it is a man, the symbol. Ja Matteuksen symboli on ihminen. And here we see eagle, the Saint John Evangelion. Täällä se Pyhä Johanneksen koskaan, että joka puolella se on kaiverehtynä. We see here the typical ikonostia of Greek Orthodox Church. Tämä on tyypillinen ikonostasi kreikkalaisessa kirkossa. We see on top the cross and Jesus on cross.
And on each side of the cross there are four angels. Sorry? On each side of the cross there are angels, four angels. Okay, so kummalla puolella ristiä on neljä angelia. Angel Gabriel. Angel Gabriel. Angel Michael. Angel Raphael. Angel Raphael. Angel Uriel. We see the Mother Mary, and we see John the Baptist. John the Baptist. Before Jesus died on the cross, he said that to Maria, "Look, this is John. He is your son." And he said that before he died on the cross to John, "Look, this is your mother." It means they were so trustful friends. And for example, in Anatolia, in Cyprus, we say to mothers of the friends, mother, mom. Ja sen takia Kyproksessa, koska se kuvasti sitä, että niillä oli luottavainen suhde, että se nimitti sen äidiksi ja pojaksi Jeesus, niin heillä on sellainen tapa täällä, niin kuin monissa muissakin maissa, että ystävien äitejä sanotaan myöskin äidiksi, että niin kuin Suomessahan ei ole sellaista tapaa, että mun äiti on vaan mun äiti ja se ei ole teidän muiden äiti, mutta... The question is today, how many people we have friends? We say dear mother's mom, and dear mother say us son or daughter. That relationship is getting day by day lost. Mä oon toistakin näkyy, kun hiekkaharissa tuolla Tikkurolla on verstas 10, niin se vanha verimies on joku 90, niin toi nykyään nuorissa laiskaa, kun ei se käy suomen, se oli paljon omena. Niin. Iso pakki. On se perhe on laiskaa, kun ei ne käy suomena varmasti. Niin. Se oli sitä. So, most of the monks who were living here, they were the children of the people who died by the war, by the fights. Marjo oli. Suurin osa niistä munkeista, joita asui täällä, oli sellaisia, joiden vanhemmat oli kuollut sodassa. So after the fight, you know, the fathers, the mothers, they died, and the children, they came here. Ja lapset tuli sitten tänne, ne orpolapset. And they were growing here. Ja kasvoi täällä. They were getting a good education. Ja saivat hyvän koulutuksen. If you go here, the stairs up. It is going to the sleeping room. Jos tuosta menisi portaat ylös, niin ne johtaa niiden makuuhuoneeseen. And if you go this way, and there is the entry, if you go in, there was the school. Ja sitten koulu on tuolla alalla. It was the dining room, the living room. Ja sitten tuo oli niiden huokasalo. Today this dining room is a concert hall. Tänään tuo ruokasalo, tai nykyään tuo ruokasalo. They have your classical music concerts. Klassisen musiikin konsertti ja varmaan hyvä akustiikka. The people are coming near historical visit more for this good location here. Ihmiset tulee tällaisille historiallisille paikkoihin vierailulle. Tämä on hyvässä, tämän sijainti on erinomainen. Special dinners, special ceremonies. Täällä in the restaurant. Voi tilata illalliset, varmaan häitä ja muita juhlia voi tilata niin kuin ateriaalia. From there, there is a beautiful view over Kyrenia. Tuolta on hyvä näkymä Kyreniaan. And there is always nice wind, breeze in summertime here. Kiva tuulevire käy kesäaikaan sieltä tänne vuonna. Okay, you can walk around at 9:15, approximately half an hour. I will meet you in the parkland. Ja parkkialueella puolen tunnin päästä pitää olla bussissa meidänkin. Ja sitten nyt voi vapaasti kävellä ja katsella. Mistä sitten sieltä tuoda? Mikä on aika?
puoli tuntia. 15 eli 9:15. Sama paikka, mutta jatketaan. Thank you very much for hearing me. He wants to know where the pictures, where he will get the pictures. When we get on the bus, there will be the pictures. Bussin luona on ne valokuvat sitten. I would like to ask about that coast village. Why is it empty? Were there Greeks or living and nobody wanted to live there after? It was agreement between Turkey and the Greece. Yeah. There was the fight, yeah, the war, and then they made agreement, finished, yeah, the war. Yeah. And it was an article of the agreement. Yeah. It was some kind of green line, that those houses. Yeah, you're right. Some kind of green line. And another question about the electricity. There was one. Thank you.
takaisin, sitten mä kysyn kahdekin. Ja sen ne muukut? Mitä ne tekee? Niin ne voi sitten, kun ne tarvitsee tulla siellä. Eikö se olisi ollut ne puhekin kyllä, se uukumi on? Joo, sieltä tuli kaksi heti näitä, että nämä loput kirkailijat. Ja meni kiltisti. Joo, ja sitten kysyi heti, kun mä näin henkilökuntaa, niin kaveteen ja joo, siellä on kialtti ja sitten tuli kialtti. Joo, niin eihän mä sitä ajatellut. Joo, niin et päästä. Mä ajattelin vaikka, ei päästänyt, vaan ajoin mut takaisin. Ei, mutta siis ne päästivät, ohjasivat sinut sitten sinne kafetipiirille. Ei ohjannut kuin takaisin sisälle. Eikö henkilökunta? Ei, sitten henkilökunta löysi ja sitten kysyi kafeteria. Joo, ja sitten ne päästi. Ei ne henkilökuntakaan. Ei kukaan. Ei, mä kävelin itse kafeteriin. Sitten tulee neuvo. Ja siinä liittyy niin seuraa vielä pari muutakin ihmistä. Joo, tuolla nimittäin päin ajutua näin. Nyt eihän ne ole tuli ollut, että tässä ei tarvitse olla. Siellä se on kai pakko, siellä se on. Tai sitten on sen pussiin. On nää, on nää. Onks tääkin tämmöset? On nääkin, joo. Takinhan maksaa 5 tonnia ja semmoista. Se on höyhenen kevyyttä. Sitten mä pyytän heti sen kafeteria, kyllä niin se on joka paikassa. Joo, se on se keino. Kuva, se on tarkkaa kuvaa vielä. Niin, sitten toikin heiluu aina niin kuin vedessäkin, kun on merillä. Niin kun tuolla kuvaa, niin ei keinu näin mukana kuvaa. Muistan kerran, kun mä ajelin veneen kanssa yhdellä käellä vaan ja toisella kuvasin, niin sitten kyllä se yksi kuva. Mä sanoin, että tota... Sanoin, että nyt kameralle, että nyt alkaa niin kova alko, että pitää vissiin alkaa kummallakin kädellä kuvaamaan ja samalla tippui kamera veneen pohjalle ja kuvasi vähän ylöspäin. Vettä letti yli. Joo, kysytään heti kafeteriasta. Joo, kafeteria. Kyllä kai sinne saa. Kyllä se on aukko. Niin senähän tulee niin tasaisesti virkata. Tässä on niin, kun siellä on sitä istuskelupaikkia, niin kun siellä käsityötä on siellä sitten ottaa siellä sisään. Joo, toi oli tosi kiva. Siis toi oli täältäkin silloin mukana. Siinä kafeteriassa. Joo. No, toi oikein kiva istuisi. Mä oon niin monta kertaa mattoa esiin. Kyllähän se halvemmaksi tulee, vaikka jos 20 teetä kostaa 5000 euroa ratkilta. Mihin pannaan musiikkiin?